Jääkiekon SM-liigassa on kuuden ottelun ilta. Helsingissä oli jännitettä, kun IFK ja Jokerit kohtasivat. Ottelu oli kahden pelatun erän jälkeen 0-0 lukemissa, mutta ottelun puhutuin tilanne tuli tässä. Jokerien Markus Nordlund taklasi Ville Peltosta kolmannen erän alussa. Nordlundille 5+20 minuuttia. Peltonen ei pystynyt jatkamaan tämän jälkeen ottelua. Ottelussa pelataan paraikaa jatkoaikaa.